oli väärin. Etupesän päin. Yksi kuollut. Ja toinen Timo siellä lyöntivuorossa. Markku. Kotia nopea! Hyvä! Pyhäsaarella toi pukin 9 juoksi. Ennen oli muuten 2 äsken, jos ette kattuu. Vesa Syrjä. Tuomari, kauppa siellä on 1 juoksu lisää. Lipinen on jota varmaankin yleisökin odottaa, että... Hyvä! Pitäis saada pikkusen tuon Paulin ylitse tuosta, se kyllä ottaa kiinni, niin ei auta mitään. Asko kuvaa Se oli mua. koppi. Kerran laittamassa kuule. No niitä ei. Kyllä. Kuivui siihen, kenttä pyydä. Jokeri kentällä! No niin! Nyt se alaa! Lyöntivuorossa Mara, Korpana, Jokeri. Anne samaan paikkaan vai kyllä se vuotaa? Kyllä se vuotaa, samaan paikkaan vaan. Joo, näin oli. Ja toinen palo. Malavarassa Ari-Pekka pois. Kaikki turhuuteen. Siinä oli ensimmäinen syöttö ja toinen nousee ja väärin ja vapaalla. Ja Antti Hakola mailavarressa. Kyllä. Kolmas palo. Ja alkaa tämän kuudennen eli viimeisen vuoriparin tasoittava. Ja tilanne tällä hetkellä Kyrövoiman hyväksi 17-9. Palkitaan ensiksi nämä kananmunan heittäjät. Ja tämän ottelun tuttukerho, eli käytännössä Erkki Kujala, on seurannut tätä tiukasti ja löytänyt 3 parasta kummastakin joukkoista, mutta munaheiton voitti. Timo Soini. Hyvä Soini! Ja toinen on Raimo Tuuri, jotka veisoksen kuule Erkki, niin Soinin Timolle tämän suuremman lautasen ja Tuuri Raimolle sen pienemmän. No, sitä munaheittokilpailusta ja
Mutta niin, saisiko sitten sen Hei, Jukka! luettelon, ketä palkitaan varsinaisesta ottelusta? Jukka! Joo. Munaheiton voitti Timo Soini ja Tuuri Raimo oli toinen, mutta sitten seuraa varsinaiset palkinnot ja sais vain nimiä, niin minäpäs luettelen. Tänne sun lappu, hei. Ja tämän ottelun voitti Kyrönvoiman ykkösjoukkue 17-9. Ja pelaajat, odottakaa ihan rauhallisesti. Tästä ei tiedä oikein mitä tässä vielä tapahtuu, mutta päivä on pyhitetty pesäpallolle, niin odotelee. Ja täällä on myyty arpoja ja arpajasta on suoritettu ja sen numero oli 6. Kyllä. Ja tämän on voittanut tämän niin veikkauksen Päivi Reinilä ja saa täältä Raideria. Päivi Reinilä. Päivän paras! Ja seuraavat palkinnot. Saat tulla meidän porukkaan! Mutta aina kun nimi sanotaan, niin juoskaa tänne sitten noutamaan palkintonne. Mutta siellä olette niin kaikkien näiden ihailevien katseiden niin ristitulessa. Ei, käyttäkää vähän lasia tänne päässä. Kiitos. Tupun ei tarvitse. Nyt on ilmoitettu sillä lailla Pyttykerhon taholta, että Syrjän Vesa ja Antti Hakola ei palkita ei millään. Jotta siitä me lähdetään. Joo. No kukas sitten sai seuraavan? No Kyrönvoiman joukkueesta palkitaan tämänhetkisten tietojen mukaan ainakin Mika Häkki. Tuliko tänne? Ja palkitaan Vesa Hakala. Mutta niin Pyttykerho vielä miettii pari aikaista kohtaa. Harri Aiki on 3. Joo. Ja Harri Aiki on Vesa Hakala ja Mika Häkki. Ja suoritetaan tässä pieni arvonta. Mitäs nämä tuotteet on, Erkki, sanotko? On Volvon takki kuulemma täällä sateenvarjo ja mitä kaikkia Antti on saanut koko. Ja tässä on nyt pienet arpajaiset sitten, että ja kuten näkyy, ne on nämäkin pojat jo jonkinmoisia Tirolia, pienemmät pyörii ympärillä. Jos pelaajat vielä hetki jatkaa odotella, niin kyllä tämä tästä. Ensimmäinen palkinto, Volvo takki. Joo.
Kelopakka 3, 4 ja 5. Numerojärjestelmä. Mitä numerot on, niin se parakin tuotiin. Mika Häkki, Koffin lasit. Vesa Hakala nostaa ja saa numeron asiakirjasalkku. Tulevaa insinööriaineista. Ja Harri Aikio, 4. Ensiapupakkus. Ja sitten Pekin joukkue. Siellä ykköspalkinnolla palkitaan jaetaan ensin jaettu kakkospalkinto ja sen saa. Ja jaetun kakkospalkinnon saa Kopparit, Saarela ja Raimo Tuuri. Juha Saarela ja Raimo Tuuri. Kopparit, pojat pelas kyllä siellä, että jos se sieltä läpi meni, niin sen olisi ollut odotettavasti mitä hyvänsä. Ja Raimo Tuuri nostaa numeron 6 ja saa lasitavaraa. Kolpista ja lihas vain kuntoon, niin kyllä se onnistuu. Ja Juha Saarela sateenvarjo. Hyvä pojaa. Se on tänne jo. Joo, kentän varo. Ja Pyttykerho ilmoittaa, kentän parhaana palkitaan Keijo Karhu. Keijo Karhu. Ja on Volvon lahjoittama Volvo-takki. Hyvä Kepa. Onneksi olkoon. Kiitoksia yleisölle, kiitoksia pelaajalle. Tämä Hypypupiottelu on päättynyt ja se päättyi Työvoiman hyväksi 17-9. Kiitoksia, hyvää kotimatkaa, hei hei. Ja erikoiset kiitokset saa kotipesän takana oleva yleisö, molemmat 2 henkilöä. Onko se vasta 5?